No. Mitäs, Simo? Ei mitään. Luen tässä akuankkaa. Jaha. Tiedäkin mitään. No mitä? Mikä tulee jykin jälkeen? Mitä? Mikä tulee jykin jälkeen? Veikkaappa. Veikkaappa. Onnen pyörä. Sehän on mukava. Mikä tulee pikkukakkosen jälkeen? No enpä tii. Niin mikä? No en tii. Veikkaappa. Veikkaappa. Risto näppäjä. No niin, osa se pitää arvata. Mä oon puhunut 7 lestä. Tee! Mä oon puhunut 7 lestä. Tää muuta Simolle kuule. Mä oon soittanut trumpettia. Mitä oot soittanut? Trumpettia! Niin sitä torvia. Niin, uskakko? Uskakko? Tiedätkö mitä? No mitä? Ei mitään! Mikä tulee jykin jälkeen? Mikä tulee jykin jälkeen? No. Mitä? Veikkaappa. Veikkaappa. Mä oon kannustan vittaako, mikä tulee jyrkin jälkeen. Pessä satana turpas kiinni. Kaatana. Ai saatana, mulla on niin nokka poikki. Ei vittu, mene.